Moikka ja tervetuloa tähän meidän uudelle YouTube-videolle. Tää onkin jännä video, nimittäin te ette ikinä arvaa, missä me ollaan. No arvaatte varmasti jo moni, mutta tää on tosi jännittävä video, koska me ollaan odotettu tätä jo jonkun aikaa, että me päästään paljastamaan tää teille. Ja me ei olla voitu tästä kertoa ennen kuin asiat on niin kuin 100% varmaa. Ja niin kuin otsikosta näette, niin nyt on isoja uutisia. Me ollaan siis tultu meidän kesäkahvilaan, jota me pidettiin viime vuonna. Ja tänä tulevana kesänä 2022 vuonna me tullaan myös pitämään tää kahvilaa, joka on ihan sikasiistiä ja jotenkin silleen hullua. Tää tuntuu, tiedätkö, tosi hullua, että me tullaan oikeesti nyt tänä vuonna pitämään tää kahvilaa. Koska me oltiin niin varmoja, että niinku ei alkuun, mut sit se kääntyi niinku vuoden aikaa silleen, no joo, ois kyllä tosi kiva. Sit meiltä on kyselty ihan sikana sitä, että no tullaanko me. Mut me ei olla osattu vastata, että joota eikä eitä, vaan mut nyt oli pakko päättää ja me päätettiin, että okei, meillä ei ole mitään menetettävää. Jotenkin sitä niinku ikävöi tätä kahvila-aikaa niinku sinä aikana, kun ei ollut täällä niinku kesän jälkeen, niinku joskus marraskuussa tuli silleen, vitsi, kun olisi niin kiva palvella asiakkaita, ja se oli niin hyvä se flow siellä koko kesäajan, ja sitä tuli ikävä, ja jotenkin en mä tiedä, ja tässä me nyt ollaan ja istutaan ja puhutaan tälle kameralle, että oikeesti me ollaan tehty meidän yksi elämän isompia päätöksiä taas kerran, että tää tulee vaikuttaa melkoon tähän vuoteen, ja tää tulee näkymään teillekin vahvasti, ja tekin pääsette osalliseksi tähän juttuun omalla tavallanne. Ja mun mielestä ihan mahtavaa, miten kaikkea niin kuin viime kesänä oppi paljon niin kuin kahvilan pyörittämisestä ja ylipäätään kaikesta, mitä liittyy tähän. Me pystytään hyödyntämään sitä niin paljon tässä kesässä ja vielä lisäämään kaikkea uutta, tekemään paremmin ja ottamaan oppia siitä viime kesästä. Joo, tänä kesän tulee paljon muuttumaan, että tulee enemmän tapahtumia järjestetään tällä Ritan kanssa. Meille tulee paljon enemmän actionia tänne kesäksi ja silleen niinku uutta tulee paljon, että ei ole samanlaista kuin viime kesänä kumminkaan, mutta saman tyylistä kumminkaan. Ei ole samanlaista, mutta saman tyylistä. Ja tässä videossa me vähän voitais näyttää tää meidän kahvilaa, koska moni ihminen ei itse tiedäkään, että minkälainen tää on, niin voitais vähän esitellä tätä pienoisesti, mut sit tehdään niinku kevään aikana, kun lumet vähän sulaa, niin semmonen kahvila-esittelyvideo niinku viime vuonnakin tehtiin. Ja selleen, että missä kunnossa se on tällä hetkellä, ja kun me ruvetaan laittamaan tätä taas kesäkuntoon, niin saatte siitä taas videoita paljon YouTubeen, niin kuin viime vuonnakin saitte, ja tykkäsitte niistä tosi paljon, ja niitä oli tosi kiva kuvata. Tämä on tällä hetkellä täysin erinäköinen, mitä tämä esimerkiksi kesällä oli, että me ollaan laitettu kaikki periaatteessa samalle paikalle, missä ne oli silloin, kun me tähän tultiin. No ei ihan, mutta aika lähelle. Mutta sinne päin, niin käydään nyt läpi, että miltä tämä niin kuin näyttää jo vähän semmoista. Täältä sisältä lähinnä. Niin. Joo. Tervetuloa. Tästä heti ovesta näette meidän tiskin, joka löytyy tästä. Täällä me palveltiin koko viime kesä tämän tiskin takana Ritan kanssa lähes koko kesä kahdestaan. Ja sillä puolella, missä Rita on nyt, niin kävi asiakkaat. Ja tässä mennään näppäiltiin, tässä oli tarjoiltavaa, tässä oli kahvit, tässä oli vitriini, täällä oli kakkua, limppareita, täällä oli kans limppareita. Tää oli ihan sikasisti kesä, ja tästä me uusitaan täks kesäksi kalusteita tänne, esimerkiksi kahvinkeitintä, tulee teollisuusuunia meille tänne. Kaikkea niinku tällaista, että hommat menee niinku enemmän silleen niinku meille parempaan suuntaan, että meille nopeutuu ja meille menee stressi, tai stressitasot laskee tulevana kesänä varmasti meille nyt. Tässä näette meidän jäätelöaltaan, joka on tällä hetkellä täynnä ihan jotain muuta, mutta hei, tää oli meidän teepöhylly. Tässä yleisesti ottaen on tää ruokailusali oikeastaan, missä asiakkaita aina oli. Tää pöytä ei kuulu tänne ollenkaan. Täällä on monia juttuja, jotka ei kuulu tänne. Mut me tullaan muuttamaan viime kesästä tää sisustus aika pitkälti kokonaan. Mut me lähdetään rakentamaan tästä Ritan kanssa semmoista oman näköistä kivaa, viihtyisää kahvilaa. Tosiaan tässä on meidän tosi tosi iso terassi tässä niinku seinän takana, ja asiakkaat pääs aina olemaan, niin siellä oli oikeastaan viime kesänä kaikki asiakkaat aina. Koska oli niin lämmin kesä, niin se oli paljon viihtyisämpi juoda tossa idyllisen
kosken äärellä, tuossa nimittäin menee koski ja sitten siinä lampia, siinä lohenkalastuspaikka. Tää on tosi kiva niinku silleen rauhoittumispaikka myös tulla kahville kaverin kanssa tai vaikka yksin. Ja siitä meiltä tulikin paljon kehuja, että on tosi niinku viihtyisä ympäristö täällä. Ja mä oon ihan täysin samaa mieltä, että ympäristö on kyllä ihan niinku täydellinen. Ja se, että missä tää sijaitsee, tää on Pohjois-Karjalassa päin, elikkä Kuopion ja Joensuun niinku, ja Varkauden niinku, keskiössä periaatteessa niinku, silleen, nopeasti summattuna, että viime kesänä tänne tuli ihan sikan porukkaa Oulusta, Turusta, Helsingistä, kaikkialta tuli päiväksi käymään. Ja se oli ihan sikasiistiä ja meillä myös tänäkin kesänä tulee olemaan mökkimajoitusta. Nämä taulut ei ollut täällä viime kesänä, vaan meillä oli täällä taideteoksia seinillä, sitten meillä oli kortteja tässä myynnissä ja semmosia niinku printtejä tauluista, vai mitä ne on? Printtejä, julisteita oli erilaisia tässä myynnissä kanssa. Ja niitä tulee tänä kesänä tulee enemmän, joka on mun mielestä supersiistiä. Ja muistakaa ihmiset, tää video on vaan tämmönen luonnosteluvideo, että nää ei oo niinku lopullisia päätöksiä, mitä me tullaan tekemään tai kesän aikana, vaan mä nyt silleen pintapuolisesti nopea näytetään, että minkälainen tämä meidän kahvila on, koska täällä on monia uusia ihmisiä, jotka ei tiedä, jotka niin kuin nyt vasta alkanut seuraamaan meitä. Mutta hei, täällä yläkerrassa, sinne ei jaksa nyt mennä, mutta se on aika pitkälti samankokoinen tila kuin tää alakerta, niin siellä me asuttiin viime kesän, mutta tänä kesänä ei tulla asumaan näillä näkymin siellä lapsien takia. Mutta siellä on makuhuone ja iso tila, ei oo muuta. Voidaan näyttää sitten siinä asunnon tai kahvilan esittelyn videossa kaikki niinku yksityiskohtaisesti tarkemmat mökit, saunat, savusauna, grillikota. Tää kahvi on itsessään meidän leipomo alakerrassa. Ja sekin voidaan sitten näyttää siinä vähän tarkemmin, mutta tässä näytetään vaan tää keskiosa. Täällä voi käydä asiakkaat tekemässä omat tarpeensa, täällä miesten ja naisten vessa. Tässä on tää meidän keittiö täällä takahuoneessa. Meillä on täällä teollisuusastiamisukone ja jääkaappi ja kaikkea tällaisia pikkuja. Niitäkin voidaan sitten näyttää tarkemmin, jos te haluatte, niin tulevalla videolla. Mut pistä kommentteihin, että... Älä pistä mitään. Ja täällä tosiaan näistä juodaan silleen sivistyneesti kahvia ja syödään Rytan täydellistä pullaa, mitä se on tehnyt. Herras, upeilla maisemilla. Ah, täydellistä. Meillä on kyllä iso urakka edessä. Sen mä voin sanoa, että musta tuntuu, että meillä on iso urakka tässä ennen kuin kahvi on edes aukee. Koska tässä on niin paljon tekemistä ja semmoista pikku viilaamista, jota me halutaan tehdä ja tullaan teille sitten kyllä kuvaamaankin. Keretäänkö me tehdä kaikki, mitä me oikeasti halutaan tehdä. Ja se, että tuleeko täällä käymään ketään teistä ihmisistä. Me toivotaan yli kaiken, että edes yksi ihminen tulee täällä käymään. Tälle kuuluu semmoinen to-do-lista tämän kahvion suhteen, mitä meidän täytyy tehdä ja etsiä. Yksi juttu on yhteistyökumppanit kesäksi. Tai yhteistyökumppaneita. Ja sitten meidän pitää etsiä työntekijöitä. Niin kuin kesäksi meillä ei vielä ketään. Ja sitten meidän pitää etsiä lastenhoitaja meidän lapsille. Mä tiedän, että siellä on hätäisimmät miettiä, että milloin voi varata mökkiä. Meillä on siis 3 vuokramökkiä täällä 2 hengen. Niin mä voisin luvata teille, että ensi kuussa pystyy ruveta varaamaan mökkejä. Ja kannattaa olla nopea niiden varausten suhteen, koska ne tosiaan menee aika kuumille kiville niin kuin viime kesänä. Tai ainakin mä toivon niin. Okei, mistä täällä puhutaan? Koputetaan. Mut ihan sikkoa siistiä, mä oon ihan sanaton, että niinku vihdoin viimein voidaan kertoa tästä teille, että kaikki saatte kuulla tästä. Pistä kommenttia alas, mitä mieltä sä oot ja mitä mieltä sä oot tästä kaikesta, tutki sä käymään ja niinku haluut sä elää tässä mukaan meidän tässä kahvioelämässä taas. Ja me tullaan tekemään niin paljon teille videoita ja sisältöä ja ehkä kesällä se saattaa vähän vähentyä, kun ruvetaan tätä kahvilaa pyörittämään ja meidän pitää oikeasti palvella täällä ihmisiä ja tehdä konkreettista työtä sitä täällä asiakkaiden parissa. Nyt kiinni ja me palataan myöhemmin astialle. Kyllä. Kiitos kun sä katsoit tämän videon. Kerro ihmeessä sun mielipide kommentteihin. Ja mitä uutta sä toivoisit tänne kahvilaan ensi kesäksi? No
Mutta oli ihan sikäli kiva kuvata tää video. Me ollaan ite niin innoissaan tästä. Ja me toivotaan, että tekin tykkäätte tästä kokonaisuudesta. Nähdään taas ensi videossa. Se on moi moi! Hei hei!